Morjes, mun nimi on Samuel ja tervetuloa seuraamaan meidän YouTube-kanavaa nimeltä Salva Maneuver. Me ollaan Teemun kanssa toimittu tässä jo pari vuotta personal trainereinä ja treenattu noin 6 vuotta kuntosalilla. Homma on mennyt aika nätisti eteenpäin ja ollaan oivallettu aika hyviä asioita tosta, mitkä ajateltiin, että vois auttaa muitakin. Tosiaan voimanosto on tällä hetkellä tähtäimet. Mahdollisesti ensi vuonna jo lähdetään kisaamaan siinä. Aikaisemmin treenattu enemmän tuollaista kehonrakennustyyppistä treeniä, mutta kerroksä, mikä meillä oli ideana tässä näiden lisäksi sitten kanavalla näyttää? Joo, eli kuvataan sitä ensisijaisesti meidän omaa kehitystä, miten mennään eteenpäin tässä hommassa ja sitten näytetään teille vähän jotain vinkkejä ja muuta, mitä haluatte nähdä. Laittakaa kommenttiin asioista, mitä ehkä haluatte enemmän katsoa, niin me toteutetaan teille. Tulee olemaan vierailijoita, tällaisia yhteistreenejä, ruokajuttuja, ihan mitä tahansa tähän liittyvää. Niin mitä te haluatte just nähdä, niin me toteutetaan se. Yes. Ja jos tää kuulostaa teidän mielestä hyvältä idealta, niin totta kai kannattaa nyt näyttää se ja jättää esimerkiksi tykkäys meille, seuraa meitä ja nimenomaan mahdollisimman paljon niitä kommentteja. Me halutaan kuulla teiltä, mikä auttaisi teitä. Tää on meidän ensimmäinen jakso, tässä pieni esittely meistä ja me näytetään pikkasen tosta meidän viime viikonlopusta sitten materiaalia myös, mitä me yleensä silloin tehdään, mistä se koostuu. Joo, eli me kuvataan tyypillinen viikonloppu, eli miten me treenataan yleensä viikonloppuisin. Tehdään perjantaisin kyykky, lauantaisin penkki, sunnuntaisin maastaveto, muutama apuliike siihen päälle. Aika simppeliä, mutta tehokasta. Näytetään, miten meidän treenit kulkee viikonloppuisin. Yes. Kiitos teille, palataan asiaan.
Siinä on vähän post-workout mieli. Saanpa kerro vähän arvioa. Ilme kertoo kaiken. Ja luuten lisäyksenä tää niinku kruunaa tän, ei tullut limeä, mut tuli tää sipuli. Jep. Sipulia, mitäkö tää ois? Onks toi pinaattia tai? Näyttää kyllä. Mikä? Voisiko tää korjaa? Jep, voi olla kyllä. No, pure gains. Ei mitään turhaa. Jep. Tää on hyvää hiilaria, hyvää lihaa. Vähän kuivui. Kaikki mitä voi tarvita tällä hetkellä. Jep. Perfect.